Mitä me tänään tehdään? Jalkoja. Nyt ei kyykkypäivä. Hyvä. Mitä liikkeitä tänään? Oletteko te suunnitellut yhtään? Tähän kyykkyä, sumamalle, sitten bulgarialaista, kanattaa. Katsotaan, mitä tulee. Hyvä. Lähdetään treenaan. Mitä sitä turhaa lämmittelemään? 100 kiloa suoraan. Kyllä. Kylläpä liikkuu 20 kevyesti. Kinkkutreeni. Jep, jep. Naisten jumppapäivä. Koitas nyt Alu laittaa ne silmät. Tee oma aika. Hyvä. Yes. Bujaka. Hyvä. Hyvä kuva.
läpinää siihen nyt. Hop. Hyvä! Niin Sanna, tiukkana selkään. Just toi happea kunnolla. Hop. Syty vähän. Hyvä. Kevyttää. Joo, on kevyt. Tiukkana vaan. Just noin. Kädet ihan suorina. Koukkuna vaan. Just noin. Hyvä! Hyvä siihen. Se oli puhas. Tuleeko Hanna? Noni. Hop. Oh, helppo. Helppo. Jes, jes. Muista säkin tiukkana, dippaat syvältä. Ota kunnon happisi alkuun. Ja leuka ylhäällä. Jes, hyvä! Kevyyttä oli kuin mikä. Ai ykkönen vaan. Joo. Voi jumalauta. En ole ihan varma, että se fyysisesti mahdollista, mutta aina voi yrittää.
keys. Let me drive my blade into barren seas. Let you taste like. Ton liikkeen Hanna osaa. Se lypsää. Se lypsää, se lypsää. Lypsä sinä. Nyt vaan, älkää valittako. No niin.
jotain tommos vähän erikoista. Hyvä. Korkeammalle. Hyvä. Sulla on vahvat nuo jalat kyllä. Sitten kuvataan 25 minuuttia hiljaista aerobista. Peppu vaan hyllyy. Joo, joo. Se oli siinä, tytöt. Se oli siinä. Kiitoksia hyvästä jalkatreenistä. Huomenna uudestaan. Tehokas oli. Joo.